Tervetuloa Puuttipodin pariin. Tänään me keskustellaan siitä, että minkälaisia uhkakuvia, mutta myöskin mahdollisuuksia junior-ohjelmistokehittäjän rekrytointiin liittyy. Tänään mulla keskustelukaverina Bootin myyntipäällikkö Juhani Päivärinta. Morjesta Juhani. Morjesta. Sä Juhani toimit Bootilla myynnin parissa. Avaatko sä vähän lyhyesti, että mitä sä käytännössä teet, miltä se sun arki näyttää? Joo, arkihan näyttää tosi toisteiselta, eli tärkein työtehtävä on olla yhteydessä asiakkaisiin ja löytää sitten hyviä mätsejä paitsi asiakkaille, niin myöskin näille meidän junnukehittäjille, että siellä sitten tekijät ja tarpeet kohtaa keskenään. Kyllä. Jos käydään alkuun hieman yleistä keskustelua ICT-alan markkinatilanteesta. Viime jaksossahan me juteltiin junior-rekrytointeihin liittyen ja ylipäätänsä siitä oli keskustelussa puhetta, että markkinatilanne junioreiden kohdalla on erityisen kilpailtu. Eli markkinalla on paljon tarjontaa junior-kehittäjistä, mutta työpaikkoja on hyvin rajallinen määrä. Niin minkälainen näkemys teillä on myynnin puolella markkinasta? Rekryävätkö yritykset enää junior-kehittäjiä vai jyrääkö sennukysyntä? Kysymys on äärimmäisen hyvä ja se on varmasti niin kuin tosi monella, etenkin työnhakijalla, junnustatuksella olevalla niin tosi paljon mielessä. Ja markkinatilannehan ei ole elpynyt sellaiseksi kuin se on ollut aiemmin, ehkä tosiaan kuumina vuosina. Jotenka se työpaikan saaminen voi olla edelleen junnulle hyvinkin haasteellista. Jos on hyvinkin lavea junnutehtävä, missä on lähinnä avattu niin kuin ydinteknologiat, mutta ei hirveästi niin kuin mitään muuta, niin ne saattaa ne hakemusmäärät olla niin kuin 500, 600, 700 luokkaa niin kuin pahimmillaan periaatteessa. Kyllä. Eli siinä mielessä ehkä niin kuin semmoista lievää elpymistä on havaittavissa markkinassa, mutta se on semmoista, jos myynnin näkökulmasta miettii ja näiden asiakaskeskusteluiden kautta, minkälaisen kuvan itse on saanut, niin edelleen vähän odotellaan, että mitä kaikkia niin kuin globaalissa markkinassa tapahtuu tai ei tapahdu tässä niin kuin tämän vuoden aikana. Että useampi on sanonut, että se on 26 olisi tavallaan se vuosi, että vähän niin kuin palataan kasvutrakille, mutta samaan aikaan tunnustetaan, että riippuu hirveän monesta eri tilanteesta edelleen. Niin semmoinen niin kuin tarkkaileva, kyttävä asenne tuntuu edelleen olevan siellä, että tekijöitä toki tarvitaan sieltä täältä, mutta tekijöitä on selvästi enemmän kuin niitä paikkoja. Kyllä. Ja mainitsit tästä, että yritysten junior-paikkoihin, avoimiin hakuihin saattaa tulla niin kuin satoja, parhaimmassa pahimmassa tapauksessa tuhansiakin hakemuksia. Niin voi olla tilanne se, että yrityksillä ei ole resursseja käydä näitä hakemuksia läpi sillä järjestelmällisesti hyvin. Eli ehkä vähän pelätäänkin sitä niin kuin junior-työpaikan avaamista. Että. Joo, kyllä se on ihan valtava työmaa, jos ne 1000 hakemusta tulee, niin jos sä kuitenkin haluat antaa semmoisen hyvän niin kuin työhakemuskokemuksen myöskin sille hakijalle, niin se on tosi vaikeaa. Kyllä, ihan totta. No mitä sä luulet sitten, että minkä vuoksi yritykset saattaa usein kokea sen junior-kehittäjän rekrytoimisen vaikeana? Miten tätä haastetta voidaan sun mielestä taklata? No vaikea, toki siihen vaikuttaa niin kuin moni tilanne tai moni asia. Siihen vaikuttaa hirveän moni asia, että minkälainen taustaympäristö siellä on siellä yrityksessä. Junnulla ei välttämättä hirveästi ole näyttöjä, ei referenssejä siitä osaamisesta. Intoa, halua oppia tietenkin on lähes kaikilla. Ne haluaa päästä näyttämään kyntensä. Ja myöskin tässä on aika hyvänä muistaa, että niitä rekrytoivia taloja on konsulttitaloja ja sitten on ihan tuotekehitystaloja. Ja konsulttitalo, niin kuin mekin ollaan, niin käytännössä mehän tarjotaan näitä tekijöitä asiakkaille, tiimeihin. Niin tavallaan meille se on vielä niin kuin erityisen vaikea ottaa junnu tämän tyyppiseen rooliin sitten. Kun ei ole omaa tuotetta tavallaan, mitä kehittää niin, ja kasvaa sitten. Juuri näin. Mutta tuotetaloudessa se maaperä on tietysti otollisempi siihenkin, mutta usein sielläkin sitten mietitään sitä tuottavuutta, että kuinka nopeasti tämä kaveri pääsee siihen kiinni, kuinka kokenut se on niistä teknologioista, mitä se yritys siellä käyttää, minkälaisiin työskentelytapoihin se on tottunut. Ja kuinka nopeasti vaikka nostaa käden pystyyn, etenkö se osaa jotain asiaa, että kuinka oppimiskykyinen myöskin on, niin näitä asioita sitten niin kuin se yritys todennäköisesti miettii siellä. Ja totta kai myöskin niin kuin johtamisen käytännöt vaikuttaa asiaan, että Suomessa on vähän liian paljon tapana
alijohtaa ihmisiä nyt ehkä niin kuin alasta riippumatta. Eli tarkoittaa sitä, että vähän liian helposti otetaan se ihminen sinne, että tehdään joku semmoinen sinne päin oleva perehdytys. Ja vähän katsotaan, että kyllähän sä osaat. Näin. Ja sitten on semmoinen, että no niin, nyt tämä koko prosessi on ohi ja päästään jatkamaan duuneja tietyllä tavalla. Sitten katsotaan vähän perään siitä täältä. Että se ei ole niin systemaattinen sitten se palautteen anto ja ennen kaikkea niin kuin työn ohjaus. Oli sitten junnu tai sennu, että me selvästi kerrotaan, että hei, nämä asiat kannattaa tehdä tällä tavalla. Hoksaatko, miten tämä asia meni, että ollaan niin kuin sitten myöskin ihan ohjaamassa. Kyllä. Tätä varmasti mun mielestä saisi olla Suomessa enemmän, että silloin kun joku osaamisen taso jollain alueella on vielä niin kuin matala sillä työntekijällä, niin me ollaan oikeasti ohjaamassa ja huolehtimassa, että se henkilö oppii sitten. Niin tuo varmasti, että jos se, tai mä näen sen riskin, että junnu jää sitten liian yksin siellä, että se palaute ei ole säännöllistä ja sitä ei niin kuin ohjata tarpeeksi sitä työntekoa, jotta päästäisiin eteenpäin, jotta se junnu oppisi. Kyllä. No mikä sun näkemys on sitten siihen, että minkä vuoksi yrityksen kuitenkin kannattaa harkita juniorirekrytointia ja minkälaiset yritykset sun mielestä hyötyy junior-ohjelmistokehittäjän rekrytoinnista? No tätä voi ajatella myös muutamasta eri näkökulmasta. Ainahan työntekijän palkkaaminen on riski. Junnun palkkaaminen on halvempi riski kuin sennun palkkaaminen, jos siitä lähtee liikkeelle. Hyötyjä on myöskin se, että kuitenkin kun se junnu etsii sitä ensimmäistä tai toista työpaikkaa tai ensimmäistä vakituista työpaikkaa tässä tapauksessa myöskin puolella hyvinkin, että siellä on pätkäduuneja alla ja haluaa niin kuin vakiinnuttaa sen paikkansa, niin kyllähän sillä saa sitoutuneen ihmisen todennäköisemmin myöskin taloon. Se tuo jatkuvuutta yritykseen ja tavallaan, että ei ole heti sitten niin kuin ekan uuden jutun kohdalla sitten vaihtamassa välttämättä sitä työpaikkaa, niin ehkä mä sen sitoutumisen kannalta miettisin ennen kaikkea. Ja myöskin parhaimmassa tapauksessa se junnu vähän rikkoo sitä muottia. Mulla on myös tämmöisiä asiakkuuksia ollut, missä on tosi kokeneita kavereita, jotka tekee tiettyä osa-aluetta sillä tuotekehitystiimissä. Ja sitä kun jatkuu tarpeeksi kauan, niin itse kukinhan vähän jämähtää toisenaan siihen tilanteeseen. Voi olla, että ei ole kiinnostanut opetella niitä uusimpia juttuja ihan hetkeen. Ehkä ei ole tarvinnutkaan. Niin se nuorempi kaveri saattaa tuoda semmoista niin kuin intoa ja jotain uutta, vähän rikkoa sitä muottia niin kuin hyvässä mielessä ja tuoda, niin kuin uudistaa sitä niin kuin tuotekehitystiimiäkin sitten. Et se on semmoinen niin optimitilanne, mitä toisinaan saattaa hyvinkin käydä junnun kohdalla. Kyllä, hyviä nostoja. No Bootille on ollut sen perustamisen alkuajoista lähtien tosi tärkeää taklata tätä kohtaanto-ongelmaa junior-kehittäjien ja työnantajayritysten välillä. Ja Bootilla ollaankin luotu tällainen CodeMatch-rekrytointipalvelu tähän haasteeseen. Kertoisitko sä, että mistä tässä CodeMatch-rekrytointipalvelussa on kyse ja miten se käytännössä toimii? Joo. Monellehan on tuttu tämmöinen try and hire-tyyppinen palvelu, mikä tämä CodeMatch käytännössä on. Eli puhutaan siitä, että työntekijä tulee ensin alihankintajaksolle, jolloin Bootti huolehtii kaikista työnantajavastuista sen aikana. Tekijä saa tutustua yritykseen, yritys saa tutustua myöskin siihen tekijään. Ja sen rekrytointipäätöksen voi tehdä aikaisintaan 9 kuukauden kohdalla ja suuri osa tapahtuu siinä vuoden kohdalla tai sitten sen jälkeen. Mutta tässä tulee se pointti, että sen työvoiman työntekijän saa joustavasti. Eli sen rekrypäätöksen voi tehdä vähän aiemmin tai sitten myöhemmin, mikäli se sopii sitten omiin suunnitelmiin paremmin sitten. Eli tällä tavalla toimii. Ja tässä ei ole pelkästään kyse siitä, että etsitään kivalta näyttävä CV ja sitten dumpataan sinne asiakkaalle, että no niin, sinne hommiin vaan. Meillä on oma aika pitkäjänteinen prosessi sitä varten, että me rekrytointitiimi tutustuu siihen kandidaattiin, me käydään läpi vähän työhistoriaa, minkälaisiin työskentelytapoihin on tuttunut, mitä ehkä toivoo työelämältä myöhemmin, missä ne omat vahvuudet on ja mitä haluaisi tehdä. Ja tämän lisäksi on totta kai tekninen seula, että meillä kandi käy sitten teknisen haastattelun ja live-koodaustehtävän, missä me on tyypillisesti nirsoiltu, eli 10-15 pinnaa sieltä pääsee tavallaan kaikki nämä vaiheet läpi. Ja sen jälkeen laitetaan CV ja kuvaus tästä tekijästä sinne asiakkaan suuntaan. Eli tällä toki varmistutaan, että kyllä ihan ketä tahansa suositella
sinne asiakkaan suuntaan. Kyllä. Eli koontina kyseessä on palvelu, joka tuo yhteen motivoituneet ja osaajat juniorikehittäjät sekä sitten sen työnantajapuolen, jotka etsii sitten uutta osaajaa tiimiinsä. Kyllä, ja jos puhutaan sitä motivoituneisuudesta junnun kohdalla, aika useilla on myöskin näitä harrasteprojekteja sitten siellä niin kuin mitä tehdään vapaa-ajalla, mikä tuo sitten omalla tavallaan syvyyttä siihen osaamiseen ja haluun sitten oppia uusia asioita yhtä lailla. Joo, kyllä. No miten sä kuvailisit, minkälaisia CodeMatch-kehittäjiä Bootilla on? Minkälaisia ominaisuuksia tai taitoja heiltä löytyy? Erittäin hyvä kysymys. Jos miettii sitä osaamisen keihään kärkiä, niin tyypillisesti meillä on kahdenlaisia. Meillä on full stack-kehittäjiä ja sitten meillä on embedded, eli sulatettujen järjestelmien kehittäjiä. Ja me ei pelkästään sitä osaamista tai sitä harrastuneisuutta, eli sitä kovaa kompetenssia katsota, vaan pikkusen myöskin sitä, ehkä jotkut puhuu konsultointitaidoista, siitä, että miten sitä omaa osaamista voidaan tuoda esiin, miten se ihminen kommunikoi, pärjääkö vaikka asiakasajapinnassa tai muuten siinä tiimissä ja minkälainen osa sitä tiimiä sitten on. Niin kyllä me näitä myöskin katsotaan, että he on sitten myöskin kykeneviä toimia niin kuin hyvin erilaisissa ympäristössä ja tiimeissä. Kyllä, eli kaikki ei ole kiinni pelkästään teknisistä taidoista, vaan myös näistä pehmeistä ei missään taidoista. Nimessä. Totta kai joskus voi olla positio, jossa tarvitaan tehdä hyvin kapeaa, selkeää segmenttiä ja se on se tärkeä juttu ja Kyllä. se on ihan fine sekin. Mutta aika paljon katsotaan myöskin muita juttuja. Kyllä, eli asiakastarpeen mukaan mennään myöskin monesti eteenpäin. Se on precis näin. Kyllä. Ja CodeMatchhän ei ole uusi palvelu. Ollaan pyöritetty CodeMatchia jo useita vuosia. Bootilla varmaan löytyy myös useita tyytyväisiä CodeMatchin asiakkaita, niin pystyisikö sä vähän avaamaan, että minkälaista palautetta asiakkaat on antanut tästä palvelusta? Kyllä, siis pääasiassa palaute on aina positiivista. Että kandista on tykätty ja se kandi halutaan rekrytoida. Eli selvästi suuri osa kaikista näistä toimeksiannoista johtaa siihen rekrytointiin. Viimeisten 1,5 vuoden aikana taloustilanteet on pannut enemmän, eli joskus voi olla, että se on sitten budjettikysymys, miksi kehittäjää sitten ei lopulta rekrytoidakaan. Välttämättä tekijässä itsessään ei ole vikaa. Mutta toki se, mikä on pantu merkille, että odotukset näitä meidän kehittäjäkohtaa on niin kuin kovat. Et käsitellään jopa vähän niin kuin senioreina toisinaan myöskin, mikä on vähän semmoinen niin kuin, tavallaan tavoitan, koska tavallaan meidän palvelulla myöskin on hinta ja se on palvelua sinne asiakkaan suuntaan, niin ymmärrän sen, että tavallaan sitten sen palvelun pitää vastata myöskin tiettyjä odotuksia. Mutta esimerkiksi nyt ihan vasta juttelin yhden asiakkaan kanssa, jossa tämmöinen junnukehittäjä oli nyt aloittanut tuossa helmikuun alusta ja kaveri oli oikeastaan ylittänyt kaikki odotukset, mitä hänen kohtaan oli niin kuin asetettu. Mutta samaan aikaan huomattiin, että asiakkaalla itsellään oli hyvin selkeät johtamiskäytännöt. Heillä oli dailit, missä joka päivä käydään läpi asioita. Ja vaikka tämä meidän kaveri sanoi, että välillä tuntuu, että ehkä just tänään ei ole siihen yhtään mitään annettavaa. Mutta sitten tuleekin ilmi joku asia X, mistä nousee esille niin kuin erittäin relevantti keskustelu. Ja sitten huomaa, että hitto, tämä olikin tosi niin kuin järkevä juttu, että tästä oli hyötyä mulle. Plus asiakas oli määrännyt mentorin tälle meidän junnukehittäjälle. Eli on semmoinen tukipilari sekä niin kuin asiakasajapinnassa että sitten niin kuin koodin puolella, että sieltä voi sitten tarvittaessa aina kysyä ja on sitten niin kuin auttamassa. Niin toisaalta nämä myöskin niin kuin työn ohjaukseen liittyvät elementit oli sillä yrityksessä niin kuin tosi hyvin kunnossa. Kyllä. Se on ikävä kyllä yleisempää, että ne ei välttämättä ei ole kunnossa. Että jos sanoisin, että 5-60 tämmöistä niin kuin junior-kehittäjää on itsekin haastatellut tässä viimeisen 2 vuoden aikana, niin lähes kaikki sanoo sitä, että en mä oikein ole saanut säännöstä palautetta. Ne vähän harmittelee sitä, että kun kuitenkin kaikki haluaa kehittyä. Ja jotta kehittyy, niin joskus täytyy kuulla sitä palautetta, että hei, tämä asia kannattaa tehdä toisin myöskin. Tässä tavallaan palataan siihen, mistä aiemmin keskusteltiin, että jos oikeasti halutaan, että ihmiset kehittyy, ne on tuottavia, ne selvästi tuottaa arvoa sille yritykselle omalla duunillaan, niin kyllä täytyy myös panostaa siihen maaperään, missä nämä ihmiset työskentelee. Kyllä, ja koska tavoitteena on kuitenkin integroitua siihen asiakkaan työyhteisöön ja rekrytoitua sinne aikanaan, niin näillä on varmasti iso merkitys myös siellä taustalla sitten. Aivan varmasti, kyllä. Kyllä. No nyt jos yrityksen edustaja kiinnostuu tästä CodeMatch-rekrytointipalvelusta, niin mitä hänen tulisi tehdä? Mistä hän saa
tietoa palvelusta? Soittamalla Kaiston Lassille, Pauliina Sieväselle tai minulle, niin varmaan kaikista helpoin reitti edetä tässä tapauksessa. Mutta Puutin nettisivuilta löytyy lisätietoa myöskin meidän myynnissä olevien henkilöiden yhteystiedot. Mutta tänä päivänä se kanava on melkein mikä tahansa, voi olla maili, puhelu, LinkedIn. linkkari, viesti, että täältä kaikkialta meidät toki löytyy. Että. Kyllä, hyvä. No nyt me päästäänkin siihen päivän polttavaan kysymykseen. Eli Juhani, onko sun mielestä juniorkehittäjän rekrytointi uhka vai mahdollisuus ja minkä vuoksi? Mahdollisuus. Mutta palataan yksi askel taaksepäin tässäkin, eli hyvä ymmärtää, että minkälainen meidän rekrytoinnin tarve taustalla on. Jos se tarve on enemmän semmoinen, että sillä on alku ja loppu, eli me huomataan, että tämä on enemmän ehkä projektiluontoinen tarve, niin aina on hyvä kysyä, että onko se senior-konsultti sitten kuitenkin se paras vaihtoehto siihen. Sen sijaan, jos me halutaan vahvistaa omaa tuotekehitystiimiä, tuoda ehkä tietyn tausta-asia ihmisiä sinne oppimaan ja kehittymään ja pitkällä tähtäimellä tuottamaan arvoa, niin onhan se enemmän mahdollisuus. Edelleen ehkä hyvä ottaa yksi askel taaksepäin ja miettiä, että minkälaista tarvetta me ollaan ratkaisemassa. Onko se tarve luonteeltaan enemmän semmoinen, että sillä on alku ja loppu, eli tämmöinen projektityyppinen tarve, jolloin on hyvä kysyä, että no hei, voisiko tähän niin kuin senior-kaveri, konsultti tai freelancer niin kuin sopia paremmin sitten, että saadaan tämä tietty osa-alue täältä maaliin. Jos kysymys on kuitenkin enemmän siitä, että miten me saadaan jatkuvuutta, ehkä tietyn tausta-asia, fiksuja, hyviä tyyppejä tänne meidän omaan tuotekehitystiimiin, tuottaa arvoa, huolehtii siitä, että niin kuin asiat tulee tehdyksi, niin totta kai se junnun palkkaaminen, se on mahdollisuus, ei uhka. Kiitos Juhani hyvästä keskustelusta. Tähän onkin hyvä päättää tämänkertainen Puuttipodin jakso. Ensi kerralla päästään syventymään tarkemmin siihen, että miten ohjelmistokehittäjä, olipa hän sitten juniori tai seniori tai jotain siltä väliltä, miten hän pääsee erottautumaan edukseen työnhaussa. Kiitos, että kuuntelit. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi. Moi moi. Moi moi.